Julkisivuyhdistys ry esittää. Mistä betonijulkisivujen korjaustarve johtuu? Monet suomalaisista asuvat betonielementeistä rakennetuissa kerrostaloissa. Ne on pääosin tehty aluerakentamisen aikaan 1960- ja 70-luvuilla. Tuolloin ja vielä 80-luvullakin tietämys betonirakenteiden säänkestävyydestä oli melko puutteellista. Siksi rakennusten ikääntyminen voi aiheuttaa julkisivuihin ja parvekkeisiin vaurioita, joita joudutaan nyt korjaamaan. Oikeiden korjaustoimien valitsemiseksi on hyvä ymmärtää, mistä vaurioituminen johtuu ja kuinka siihen on mahdollista vaikuttaa. Jotta ymmärtäisimme näitä vaurioitumismekanismeja, on syytä katsoa betoniin hieman pintaa syvemmälle. Betoni on sementistä, kiviaineksesta ja vedestä koostuva massa. Sementin kovettumisreaktiot liimaavat massassa olevat kiviainesrakeet yhteen ja tuottavat samalla runsaasti kalsiumhydroksidiksi kutsuttua ainetta, jonka ansiosta betoni on hyvin emäksistä. Niitä edustavat kuvassa näkyvät punaiset kiteet. Emäksisyys on raudoitetulle betonille välttämätöntä, koska se estää raudoitteiden ruostumisen. Tällaisessa terveessä betonissa raudoitus ei ruostu, vaikka betonissa olisi runsaastikin kosteutta. Betonin huokosiin tunkeutuva hiilidioksidikaasu hävittää vähitellen raudoitusta suojaavan emäksisyyden, koska se reagoi betonissa olevan kosteuden ja sementin tuottaman kalsiumhydroksidin kanssa. Ikääntyneiden betonirakenteiden pinnoissa voidaan toisinaan nähdä ruosteisia raudoitteita. Syynä tähän on ilmakehän sisältämä hiilidioksidi, joka muodostaa veden kanssa hiilihappoa. Ilmiötä kutsutaan betonin karbonatisoitumiseksi. Sen myötä betonissa oleva kalsiumhydroksidi muuttuu kalsiumkarbonaatiksi ja hävittää raudoitteita suojaavan betonin emäksisyyden. Jos betoni on huonolaatuista, se sisältää runsaasti huokosia, halkeamia ja onkaloita. Niiden kautta hiilidioksidi ja sen myötä karbonatisoituminen pääsee etenemään nopeammin kuin tiiviiseen, hyvälaatuiseen betoniin. Karbonatisoituminen tavoittaa sitä nopeammin betonissa olevan raudoituksen, mitä lähempänä pintaa raudoitus on. Vanhassa julkisivubetonissa karbonatisoituminen etenee tavanomaisesti parissakymmenessä vuodessa noin 10–15 millimetriä. Tosin etenemisnopeus voi poiketa tästä huomattavastikin. Kun karbonatisoituminen saavuttaa raudoituksen, se alkaa ruostua, jos betonissa on riittävästi kosteutta. Sitä taas on Suomen ilmastossa usein niin paljon, että ruostumista tapahtuu. Korroosio kasvattaa raudoitustankojen halkaisijaa, eli tangot paisuvat betonin sisällä. Kun ruostuminen jatkuu riittävän pitkään, betoni ei enää kestä ruosteen paisumisen aiheuttamaa painetta. Nämä halkeamat ja lohkeamat ovat ensimmäinen näkyvä merkki betonin karbonatisoitumisesta ja raudoituksen ruostumisesta. Ruostuminen on silloin yleensä jatkunut betonin sisällä jo useita vuosia. Toinen merkittävä betonirakenteita vaurioittava ja korjaustarvetta aiheuttava ilmiö on pakkasrapautuminen. Kuten jo edellä totesimme, varsinkin huonolaatuisessa betonissa on melko runsaasti huokosia. Sadeveden imeytyessä betoniin vesi kulkeutuu melko nopeasti pinnasta syvemmälle kapillaarihuokosia pitkin. Jos kosteusrasitus on suuri, betonin kapillaarihuokoset täyttyvät vedellä. Sen sijaan suuremmat ilmahuokoset, eli niin sanotut suojahuokoset, jäävät märässäkin betonissa osittain ilmatäytteisiksi, koska näiden kapillaarinen imuvoima on pieni. Pakkasen kestäväksi valmistusvaiheessa käsitelty betoni sisältää riittävästi näitä suojahuokosia, eikä jäätyessään laajeneva vesi pääse silloin vaurioittamaan betonia. Tämä lisähuokoistamiseksi kutsuttu käsittely otettiin Suomessa käyttöön vasta 1980-luvulla. Tätä ennen rakennetuissa betonijulkisivuissa suojahuokosia on vain harvoin riittävästi. Talven tullessa märkä betoni jäätyy. Silloin betonin huokosissa oleva vesi laajenee noin 10% verran. Jäätyvän veden paine on niin suuri, että se ylittää betonia koossa pitävät voimat. Betoni alkaa pakkasrapautua.
Pakkasrapautuminen aiheuttaa betonin mekaanisen vaurioitumisen, eli säröjen ja halkeamien muodostumisen betonin sisään. Märän betonin jäätymisen ja sulamisen toistuessa useita kertoja säröjen määrä kasvaa ja ne yhdistyvät lopulta suuremmiksi halkeamiksi. Jatkuessaan pakkasrapautuminen murentaa betonirakenteen kiihtyvällä vauhdilla. Halkeamaverkoston kautta sadevesi pääsee imeytymään betoniin entistä nopeammin, mikä kiihdyttää pakkasrapautumista. Betonin julkisivuissa ja parvekkeissa pakkasrapautuminen alkaa usein rakenteen sisäosista. Betonin pinta pysyy yleensä ehjänä melko pitkään, koska se ehtii usein kuivumaan ennen betonin jäätymistä. Vaurioituminen alkaa näkyä betonirakenteen pinnassa vasta myöhemmin, kun sisäosat saattavat olla menettäneet lujuutensa jo lähes kokonaan. Betonin laatu on päätetty jo rakennusvaiheessa. Karbonatisoitumisen etenemisnopeuteen, raudoitustankojen peitesyvyyteen tai pakkasen kestävyyteen betonin suojahuokoistuksen avulla ei voida enää talon valmistuttua vaikuttaa. Raudoitteiden ruostumista ja betonin pakkasrapautumista voidaan sen sijaan hidastaa pitämällä betonirakenteet mahdollisimman kuivina. Betonipinnat voidaan esimerkiksi käsitellä tehokkaasti vettä hylkivällä pinnoitteella. Pinnoitteen tulee kuitenkin olla riittävän hengittävä niin, että sen taakse joutunut kosteus pääsee kuivumaan. Yksityiskohtien toimivuutta parantamalla. Esimerkiksi uusimalla räystäs- tai ikkunapellitykset paremmin toimiviksi tai suojaamalla rakenteiden yläpintoja sadevedeltä suojaavalla pellityksellä voidaan usein myös vähentää betonin kosteusrasitusta. Rakenteiden suojaamisessa kannattaa muistaa, että ennaltaehkäiseviin suojaustoimiin pitää ryhtyä ajoissa. Kun vaurioita on jo syntynyt, suojaaminen ei enää riitä, vaan tarvitaan järeämpiä korjaustoimia. Ennen korjaukseen ryhtymistä tulee aina teettää betonijulkisivun kuntotutkimus ja sen tulosten perusteella laatia yksityiskohtainen korjaussuunnitelma. Julkisivuyhdistys. Jo 15 vuotta parempien julkisivujen puolesta.